Hyvää itsenäisyyspäivää täältä Tokiosta. Aamulenkki on käyty ja Keisaripalatsi on kierretty. Tästä alkaa itsenäisyyspäivän vietto. Terveisiä Suomeen. Mikä se on hienompaa, kun tulla viettää itsenäisyyspäivää tänne Japanin keisarin palatsiin. Täällä on nyt avoimet ovet ja tuossa hetken jonotettua pääsin sisälle. Katsotaan mitä täältä löytyy. Sinistä ja valkoista toivottavasti. En tiedä mikä tuo kuja on, mutta kaikki ottaa kuvan tässä. Oli todennäköisesti hirveän tärkeä paikka.